Jahas, nyt on sitten Samperin tomperit viety puuiloon takaisin. Ja siellä otti myyjä ihmeen asiallisesti sen palautukseen. Ja tosin jouduin selittämään, että mikä siinä oli siinä työkalussa niin kuin vikana. Ja että kun aavistin, että tämmöistä voi olla, niin otin sitten Segerirenkaan mukaan, lukkorenkaan. Että näytin, että tällään se pitäisi toimia, mutta tällään se tämä työkalu ei toimi. Tarjottiin sitten niin kuin, otan 6 tilalle, mutta kuulkaa en huoli. On niin huonolaatuista, mutta muuta tavaraa, niin. Ostin sitten tämmöisen, näkyykö siitä, kai se näkyy. Kiilalajitelman MR-tuotteen. Niin, 80 kappaletta Woodruff-kiiloja. Uskoisin, että ajavat asiansa. Tänne maksaa, oliko se nyt 10 €. Elikkä mun vitosen mä jouduin, laittaa siihen sitten niinku lisää väliä. Ne oli vitosen ne tomperipihdit, niin. Koska silloin kun tarvitte jotain tuommoista Woodruff-kiilaa, niin kun sen pudotat sinne jonnekin maahan, taikka sitten kiila puuttuu, taikka vaihtoehtoja on 10, niin että olisi näitä sitten. Ettei se homma toppaa ihan siihen, niin. Nyt niitä on. 3 × 5 × 13 se alkaa ja 6 × 9 × 22 on isoimpia. Oh, eiköhän siitä niinku muutamaan tarpeeseen sitten niinku luulisi sopiva löytyvän. Ja. Kun tommosia aina kaikkien lajitelmia tämmösiä, niin ainakin pitänyt varan siitä, että kyllä niitä aina täytyy silloin tällöin nostaa. Koska sitten kun se tilanne on päällä, niin se on niin pirun kätevä napata sieltä hyllystä rasia, että tossahan niitä on. Ja sen kun tekee pois vaan, niin. Mutta joo, en olisi uskonut, että se noinkin paljon tunteita herättää se, että tomperin pihdit siellä oli laidasta laitaa ja sitten niin kuin yksi kaveri, minkä sitten kommentit poistinkin sieltä, niin huomasi, että se ei ollut koko video kattonut. Se vaan räkytti, kun Suomen pysty korva siinä jutussansa. Niin, en mä en enää viitti niiden kanssa alkaa kinastelemaan. Ja se, mikä tässä on, niin kuin mainittiin, että ammattimies ei osta tuommoisia työkaluja, niin minä en ole ammattimies. Että ei. Ja kun se oli niin kuin, kuka sen video katsoi, niin oli vähän kiiru. Ja kun mä en löytänyt niitä hyviä pihtejä, levittäviä, niin se nyt meni sitten sillain, että hätäisesti tosta ostin vaan mukaan. Mä ajattelin, että kun mä saan sen yhden sokan lukkorenkaa irti, niin se on sillä hyvä. Mutta kun en saanut edes sitä. Vaikkakin kolkuttelin sen irti, että se ei ollut, kun sehän ruostuu sinne uran pohjalle sitten aivan perkeleen piukkaa. Niin kolkuttelin irti ja se ei silti niillä tompereilla irronnut. Mutta niin ja siellä yksi kuka tiesikin asioista jotain, niin pisti, että oliko se väärinpäin se lukkorengas, niin katsoin sitten jälkikäteen, niin kyllä se oli laitettu väärinpäin sinne. Että ei se kuka siellä koko panolinjalla on kasannut sitä akselia, niin ei sillä ole niin kuin mielessä, että kummin päin se lukkorengas laitetaan. Ei sitä kiinnosta se.
Eli kun se täytyy saada aina pursepuoli työkaluun päin. Koska siinä on se terävä reunas. Toinen puoli jo pyörii. Mutta että, no ei se. Se on saatu irti ja saatiin ulosvetäjällä. Sain sen poiskin sen rattaa sieltä. Ja nyt saa sitten rälläköidä sen akselin poikki ja sillain. Niin. Homma etenee, mutta en mä nyt ilmeisesti en ala talvea vasta sitä enää tekee. Mutta hei, turhaa tässä jaarittelee. Nyt on tämmönen kiilalajitelma ja tuli vaihdossa hyllyyn, niin. Josko nää nyt olisi parempi. Mutta, ei mitään. Anteeksi, jos pahoitin jonkun mieleen haukkumalla puilon laatua, mutta että, ei se nyt kovin kaakosta laatua. Joo. Mutta nyt loppuu tää valittaminen näihin kuviin. Moikka!